Ystävien taika on väkivaltaa! Applejack, oletko kotona? Applejack! Applejack! Haloo? Tulpa kiinni! Herra Jumala! Tulpa kiinni! Et ole tosissasi! Mitä vittua olette tekemässä? Spike, ota se kirje. Prinsessa Celestia, näin juuri Applejackin ja Pinkie Pie. Ja he ovat aivan sekaisin! Itse asiassa Pegasus ei maistunutkaan niin pahalta. Voi ei, katsokaa, se on Discord. Hei tyypit, se olen minä! Voi ei, Discord tuhoaa Ponyvimen tahas! Meidän pitää löytää Harmorian elementit nopeasti! Mutta Flutter sai on kuollut. Me emme voi käyttää niitä ilman häntä. Kukaan ei panikoi! Tiedän mitä tehdä. Hei Discord! Mitäs pikku Discord? Voi ei, nyt Pinkie Pie! Sanakaa, minä voin korjata tämän kaiken. Discord! Lopeta! Hei katsokaa, minä tein sen. Minä olen taianomainen. Peukutyös! Kaikki meni hyvin. Minusta tuntuu, että me tarvitsemme Harmorian elementtejä kaikkeen. Tyypit, kattokaa, se on Rainbow Ass! Hei, katsokaa, hän on Rainbow Ass. Sinä missä on taistelun? Missä olit? Tein jotain random paskaa tulla pellolla. Hei tyypit, olen OK taas. OMG, katsokaa, hän on kunnossa. Miten tämä on mahdollista? En tiedä mitään, olin tuolla pellolla paskalla. No niin Twilight, mitä sinä opit tänään? Opin tänään, että kannattaa tivata duppidataa ja kappa. Ruusuja!